Veistola laita hyökkää ja kova työnteko, luistelu, taklaukset, hyvä laukaus. No tää on huikea homma, pääs tänne näin ja totta kai ensimmäinen liigapeli on aina mielessä ja nyt mennään Espoon kanssa kohti liigaa. Hyvä meininki ja kehittymistä niin itellä kuin seuralla ja kuulit paljon hyvää täältä ja täällä on hyvä meininki ja tässä on hyvä seuraava tavoitteet, niin tässä on hyvä mennä. Kotona on 5-kuukautinen pikkupoika, joka vie aika paljon aikaa. Mä haluan masa kädet. Ei muuta kuin ääntä katsomoon ja nauttikaa peleistä.